ajat sen vitu nihkeen suuntaan. Suvihan räjäytettiin. Mut sit siellä on se vitu. Autot. Ai molemmat. No en tiedä siitä offroadit, mikä sen vitu status on, mutta... Ihan päin. Eli lose-lose situation. Meni kieriin ja vie ajoneuvot ja ei saatu vittu mitään takaisin. No vähän seuraava kerran, jos tuollainen tilanne, niin koko se jengin koko, jos on niinku näkymä koko paikkaa silleen, että se niinku tärkeä aset, eli se kopteri ei lähde siitä, tai tärkeä, mutta sellainen, mitä ne selkeästi haluaa, mikä nyt ei ole objektiivi. Ja katsoo sitä vitua, ja sitten kun jengi koossa, niin sit vaan toimii. Niin Neljäkymmentä, 45 sekkaa tai sellaista. Davai! Sano sille Rookie VR! En tiedä. Ei varmaan voi. Liikuttauksen jo aloittamisen jälkeen, ei mut. Sä voit ampua uudestaan. No niin,